Mitä? Soittaako täällä joku suu? Ei. Hyvä. Hyvä, ettei se olisi suu. Mun mielestä kuuloko se just sanoi, että se otti baarin, vaikka oli ihan jätti kaata saada siihen sentterivikoon. Ahaa. en ole ihan varma mitä. Voi olla, ettei sanoa, mutta kuulemma Joona sanoi just, että kuuloko se hävisi sille sinkisessä ja hävii nytkin. Täällä menee sähköttynyt tää tunnelma. Sehän siis mulla lähtee kärsikö pois alla jo. Jep, siis niin. Mä voiton tavalla tai toisella. Jep. Jos tulee toi tappio tuolla kentällä, niin laitetaan kuoksen juna. Ei paha. Meillä on käytössä tää hyyteisen lautaste malli. Eli leipä. Paukkapenin päälle. Joo, no väittää, että saa jonkun kala eilen. En usko. Tämä oli vähintään 4 kiloa. Katsotaan. No niin. Mä en nähnyt ikinä, että Joona saa kalaa siis. Kiusattiin vähän Joonaa, niin voi olla, että se ei tukka hakee meitä. Aivan. Tässä kävikin köpelästi. Jätti meidät tänne johonkin 40 minuuttia radasta tämä mökki. Niin, tai joku, ainakin sen verran. Niin, voi olla, että käy vähän kylmät. Jätinkin niin sanotusti rannalle ruikuttaa, mutta ei se mitään. Mulla on ainakin vielä ihan hyvin aikaa, että melkein vielä kävelee. Mulla ei jo. Pitää alkaa lämpää nyt ihan. Joo, niin pitää nyt alkaa jo lämpäämään. Mulla Kuoksella ja Joona on ihan ok aikaa, mutta... mutta ei kai siinä. Toivottavasti Joe Meli joskus tulee vielä. Jos tykkäät näistä vlogeista, niin pistä tykkäys ja laita kanavatilaukseen, niin meikäläinen hyötyy siitä ihan pirusti. Laittakaa mun Instagramin seuraukseen. Ja Joonan Instagram-seurauksia ja kaikkien Instagram-seurauksia, joita täällä on ollut. Myös Jukka, myös Joel, myös Kuoks. Let's go! Kuoks tuli hake tolmat. Tulikin tänne teistä kiinni. Olis kyllä... Mikä tää? Mene pois. Noin. Eetu lupas laittaa pikku detput. Terve! Ei vieläkään näkyvyyttä ole, mutta ei saada. Onkin hyvä. Hyvä. Noin. Matka kohti kärkikorttia alkanut. Come on. Hävikö tuolla puolella vai meni?
Nois. Nois varmaan koot kaputtiin. Hyvin näkyy. Pitääkö? Tää lyhyt. Hyvä. Noi. Helppo. Tämä on varmaan aika hyvä. En mä suu. Putil. Vamos. Vamos! Abut. Noi. Hyvä. Ei näe mitään. Tuolta piti heittää, mutta ei niinku nähnyt ottaa birdie. Selostajan kommentit tähän. Selostajan kommentit on, että... Mä voin ainakin sanoa... Kisa pitäis keskeä. Mä voin ainakin sanoa, että tää vaikuttaa peliin. Että jos mietit selostukset, että vaikuttaako, että ei näe mihin heittää, niin kyllä. Joo. Kyllä vaikuttaa. Kyllä se vaikuttaa. Tää on
kisa pitäisi nyt laittaa poikki ja jatkaa huomenna. Ei tuota mitään järvamomentteja. Kyllä tiedän, että se on Dana. Tähän sekin. Hyvä naamiointi. Toi oli niinku... Näytti mukaan runnilla, mutta ei ollut niinku sinne päin. Mitä tehdä salaattia ne pojille? Nympergin muistaa syödä sitä. Nympergin kun perkeä. Kuuluuko siellä kylmys? Ei. Miten näitä on? Kaksi per kaveri vai? Pismenäs. Tosta noin. Jokaiselle chili sulati just makkaran ystävälle. Pieni iltapala vielä. Onkin hyvä. Hävisin korttipelissä tota. Tällä kertaa niin pääsin makkaran paista hommiin. Nakkibileethän täällä on. Ralli. Mikäkään ralli täällä tuo? En mä tiedä. Tuo tunne. Hyvä rassi täällä. Mut rassi täällä. Missä Tuominen? Tiedän, että johtaa kisaa, kun ottaa molemmat ottaa omat pulla pitkät. Mulla ei oo varaa. Ei oo. Ei pysty. Mitä? Tää tulee. Tulee. Ei mä ansaittu. Uuni on mennä pitkä kyllä kiinnosti. Vähän kevyempi tämmönen. Oogen. Pistä tää muuten vlogin loppuun. Tää on mun. Limit sugar, limit performance. Olisiko pulloa? Omaa tänne. Työjako seni. Seuraavaksi. Korttipeli siitä, että kuka tekee vaatekaapelta. Mitkä työt? Meikä voitte viimeksi tässä paikalla. Voi käytäis että mikään noista tuuneista tuolla vaan. Mitä mietitettävä? Niin. Ei niin. Vielä pari kertaa jostain kuvaa näistä. Voittaja treenaa. Voittaja reeni. Ei vielä. Oho. Toi voitto putti sit tolle. Toivottavasti ei joudu. Miltäköhän näyttää äijä putti vasurin? Aika hämäävältä. Hyvin uppo. Ja oikein meni heti. Terve. Menemme saunaan, sitten menemme nukkumaan ja huomenna uusi päivä.